Heippa ja tervetuloa Kauneustupin kanavalle. Mun nimi on Makeup Pirita ja mä ajattelin tänään näyttää sellaisia kesäisiä juttuja, mitkä on mun niin kun ihan ehdottomia kesäsuosikkia ja ehdottomia kesätuotteita. Ja sanomattakin selvää on tietysti vedenkestävät meikit, eli vedenkestävät ripsarit, vedenkestävät meikkipohjat, onkohan niitä sellaisia, on varmaan. Ja vedenkestävät huulipunat, kaikkia varmasti löytyy. Mutta mä näytän nyt tästä, mitä mulla on ja mitä mä niin kuin tykkään käyttää. Elikkä ekana on kaikenlaiset öljyt. Eli kesällä niin kuin hiukset ja kasvot tarvitsee sitten aurinkoa vastaan. Tai jos vaikka vähän pääsee palamaan tai jotain, niin kaikki ihanat öljyt vaan kasvoille ja hiuksille, niin kaikki käyttöön. Ja mulla on tässä tällainen arkan öljy. Mä oon saanut tän tuolta Beauty Pop Up -kaupasta. Toivottavasti sanon sen oikein. Niin tän oon saanut sieltä ja tätä on kulunut aivan tosi vähän, vaikka mä oon käyttänyt tätä niin kun varmaan kerran viikossa tulee tähän purkkiin tartuttua. Että joskus mä laitan tätä ripsiä hetkeksi ja sitten saan niin kun pyyhittyä ripsarit pois. Sitten myöskin hiusten latvoihin, jos ne on oikein kuivat, nytkin voisi taas laittaa, mutta yleensä pesun jälkeen laitan sitten vähän niin kuin latvoihin. Ei kannata nostaa kovin ylös tätä, koska tästä voi tulla rasvaisen näköinen tukka, mutta kosteuttaa niin kuin tosi hyvin. Ja sitten ihan voi laittaa koko kasvoillekin ja poistaa sillä lailla meikin. Mitäs mä nyt osaan puhua? Ja sitten tosiaan ihan vaan niin kuin vaikka kosteusvoiteen sekaan. You name it, tällä voisin tehdä. Ja mulla on näitä öljyjä sitten lisääkin. Eli mulla on Avonin Nutra Effects-sarjaa tällainen. Tässä oli muistaakseni 5 eri öljyä. Ja tää on tosi sellainen, niin kuin tähän verrattuna, niin tää on tosi sellainen kevyt ja imeytyy niin kuin saman tien. Ja ei jää niin kuin sellainen öljyinen fiilis, mitä tuosta toisesta jää. Että tää on niinku enemmänkin sitten sopii siihen niin kun, että voi jättää sen kasvoille tai sitten tätä voi laittaa myöskin ihan meikkivoiteen sekaan tai päivävoiteen sekaan, että saa niinku vähän sellaista, ei öljyisyyttä, mutta sellaista niinku pehmoisuutta siihen sekaan. Niin tää on enemmän niinku kasvotuote. Ja sitten tosiaan tää jo äsken vilahtikin, tää on aprikoosiöljy. Ja mun mielestä on kaikkea ihana, kun on arkanöljyä ja aprikoosia ja mitä kaikkea tuossa yhdessä onkaan, niin jotenkin kiva, kun saa niin kuin luonnosta hyödyksi näitä tuotteita. Ja tää on tosiaan myöskin sellainen, mitä saa laittaa niin kuin kasvoille ja hiuslatvoihin. Ja myöskin toimii saman kuin tuo arkanöljy, että ihan, aivan ihana tuote myöskin tämä. Ja tämän mä oon tilannut iHerbistä. Ja tää oli varmasti... Tuli viesti. Missähän puhelin on? Täällä on taas kaikki. Niin kun mulla on kuvauspäivä, niin tää on vaan räjähtänyt tää meidän kuisti, missä mä aina kuvailen. Mutta siis, mihinkähän mä... Niin, tämä hinta on todella, todella edullinen. Olisiko tää ollut ihan 2-3 euroa? Mä en oo ihan varma, mutta iHerbistä löytyy iHerb. Ja sitten on vielä huuliöljy tällainen. Tää on Lumenen Arctic Glow Lip Oil. Ja ihan tällään tästä tulee tosi tosi vähän sävyäkin, että kiva tällään huulille vielä tällään täsmätuote. Seuraavaksi ottaisin, no aurinkovoide tietysti, ihan ehdoton must have juttu kesällä. Mutta se on taas niin itsestäänselvyys, että mä näytän näitä vähän kivempia. Tää on tosiaan myöskin aurinkovoide, mutta tää on sävytetty ja kasvoille tarkoitettu. Ja tää on niin kuin CC-voide. Ja tässä on suojakerran 50. Sitä ei kovin usein näe. Ja tää on tosiaan paras kasvoille tällän täsmätuote aurinkovoide, että ne muuten saattaa olla vähän liian rasvasia ja niistä jäsellä on ehkä kiiltokin vähän, että... Tätä suosittelen kyllä kasvoille. Mulla oli tästä sävy medium, että se oli vielä ainakin vähän liian tumma, että Euseriinia vissiin saa ihan apteekeista, että tsekakkaa tämä, jos näette.
Ja lisää kasvotuotteita on nämä PP-voiteet, ihanat, ihanat PP-voiteet. Mulla on nämä molemmat nyt Avonilta, mutta melkein joka merkiltä löytyy PP-voide. Ja sitten kannattaa näin kesää ajatellen katsoa, että siellä lukee tämä SPF 20 näyttää olevan tässä, eli aurinkosuoja 20. Ja tässä sitten mattaversio PP-voiteessa on SPF 15. Mutta molemmissa on se aurinkosuoja. Ja kesällä, kun ei tarvi niin kuin välttämättä meikkivoidetta, jos ei ole tosi huonon näköinen iho, että sen takia haluaa, niin voi käyttää tällaisia kevyempiä PP-voiteita. Näissä on nykyään aika hyvä peittävyys myöskin, että tasoittaa tosi hyvin sitä ihoa ja samalla hoitaa ja samalla suojaa, niin nämä on vaan jotenkin ihan must have juttuja kesällä. Ja kasvojuttuja sitten vielä, jos haluaa, että se meikki niin kuin pysyy paremmin iholla, ettei se sula heti pois, niin nämä jätettävät kasvosuihkeet, meikin kiinnityssuihkeet. Ja Avonilla on sellainenkin, tämä on siis vaihtunut Avonilla jo tämä purkki, mulla on vielä tätä vanhaa setting spraytä, mutta nyt se on nykyään niin kuin primeri ja setting spray samassa, eli pohja ja päällys samassa. Mutta mulla on vielä tätä vanhaa käytössä, niin mä käyttelen sen pois. Ja sitten mulla on tää NYXin Matte Finish setting spray. Eli molemmat toimii samalla lailla. Meikin päälle suihkutellaan ja that's it. Sitten pysyy niin kun vähän paremmin kasvoilla se meikki. Nyt ei ole tosiaan sulamisesta ongelmaksi asti ollenkaan, että ihan tosiaan välillä sataa, nyt ei vissiin tällä hetkellä sada. Mutta jatketaanpa sitten. Täällä on näitä itse ruskettavia voiteita. L'Orealilta löytyy. Tää on niin kuin Lex, eli siitä tulee sellaista pientä simmeriä samalla. Sitten Avonilta löytyy, on tää voidemainen ja sitten on mousse. Ja olikohan sitten vielä joku, mitä mä en muista, mutta mulla on nämä. Ja mä tykkään molemmista ihan varmasti melkein ainakin yhtä paljon, ehkä vähän enemmän vaahdosta. Tästä näkee niin kuin tosi helposti, että mihin kohtaan on jo laittanut ja mistä vielä puuttuu. Kun taas tää sitten, tää päivittää niin tosi hyvin silleen kevyesti asteittain, mulla on light kautta medium tästä, niin se sekään ei niin haittaa, jos se ei mene ihan joka paikkaan, että se on niin kevyt päivitys, että tätä voi laittaa sitten useamman kerran, vaikka monena päivänä peräkkäin, niin se niin kuin kasvattaa sitä rusketusta. Niin kuin se lisääntyy joka päivä, mitä useammin tätä käyttää. Niin. Sitten mulla on vielä tää Vita Liberata. Ja tän mä sain myöskin sieltä Beauty Pop-up shopista. Ja tätä en oo käyttänyt ehkä niin paljon kuin haluaisin tai jotenkin tähän pitää niinku varata. Tää on myöskin sellainen, mikä kehittyy tummemmaksi sitten, että tässä on 1-3 tuntia. Pitäisi antaa tän olla ja sitten pestä pois. Niin mä haluan sitten aina kuitenkin pitää sen 3 tuntia, että mä saan niinku täyden hyödyn tästä irti, kun mä kerran sitä rupean itseni sivelemään. Eli siinä pitää aina varata se 3 tuntia plus levitys- ja pesuaika, niin varmaan 4 tuntia. Että pitäisi joku päivä olla taas aikaa sen verran, että ehtisi tuota laittaa, mutta ehkä vielä tänä kesänä kerkeen. Ja sitten on viimeinen tuote, on tää hiustuote, eli noiden öljyjen lisäksi. Jos sitä öljyisyyttä on sitten täällä juurissakin, niin tää Batisten kuivasampoo on ihan loistava. Ja mulla on tästä vielä tällainen volyymiversio, että näitä on kyllä, saa ihan ilmankin volyymiä, että ihan Batiste on paras merkki mun mielestä, että kannattaa sitä kokeilla etsiä kaupasta. Ja tosiaan vaikka kesällä niin kuin aamulla peset hiukset, niin se voi niin kuin illalla sitten olla jo ihan rasvasen näköinen, että jos on vielä joku iltameno, niin sitten voi vaikka laittaa vähän kuivasampoota, eikä tarvitse pestä niin kuin tyyliin kahta kertaa päivässä hiuksia, että on kuitenkin sitten raikkaan näköinen. Ja tässä oli kaikki mun kesäsuosikit. Täällä Kauneustupen kanavallahan tulee sitten joka perjantai uusi video, jos ei tosiaan tule sairastapauksia tai muuta sellaista, niin perjantaisin.
about 3 months tulee video. Ja muistakaa tilata kanava. Ja mun kanavalinkit löytyy myöskin tuosta alta, että sielläkin saa käydä tilailemassa ja katsoa mun videoita, jos haluaa. Ja kiitos taas kun katsoitte ja nähdään. Heippa!